Hei, olen Aaltosen Jukka ja olen hakenut teille tieto- ja viestintätekniikan kurssille. Ja olen aikaisemmin vuosi sitten hakenut aivan samaan, mutta silloin ei onnistunut ihan niin kuin oli tarkoitus. Mutta olen lukenut myöskin lehtiä ja keskittynyt aika pitkälle näihin asioihin. Ja voisi olla hyvä aloittaa niin kuin tätä koulua sen takia, että ja sitten on vielä käynyt tekoälykurssilla, että olen parhaillaan käymässä omakustanteisella tekoälykurssilla ja siinä voi hyvin soveltaa tätä kokemusta, sen varmasti vaikuttaa siihen hyvin pitkälle, miten ne etenee ne asiat ja olen ollut aikaisemminkin, isäni on ollut pitkään tällä alalla ja siitä johtuu tämä kiinnostus alalle ja se on niin kuin saanut tämän innostuksen tästä asiasta ja se on niin kuin tässä se lähtökohta ja odottaisin vastausta sitten vaikka sähköpostin kautta tai kirjeitse, että voisi olla hyvä asia saada aloittaa. Ja sitten mä oon lukenut myöskin lehtiä paljon näistä asioista ja seurannut näitä tekoälyasioita aika tiiviisti ja sillä lailla, että olen kyllä keskittynyt aika pitkälle näihin asioihin ja pystyn kyllä sitten soveltamaan ja olen yhteistyökykyinen muiden kanssa ja pystyn muiden oppilaiden kanssa auttamaan ja tekemään yhteistyötä, että mulla on tämmöistä sosiaalista toimintaa ja tämmöistä taipumusta, että pystyn olemaan yhteistyössä